Mä ajattelin tänään puhua teille muutaman sanan pettymyksestä ja siitä, että miten mä kohtaan ja käsittelen pettymyksiä. Pettymys johtuu siitä, että meillä on joku asia ja me ajatellaan meidän päässä, että jonkun asian pitäisi mennä tietyllä tavalla. Ja jos se asia ei mene niin kuin me ajatellaan, niin silloin tulee joko pettymys tai yllätys. Jos asia menee paremmin kuin me ajatellaan, se on yllätys, mutta jos asia menee huonommin kuin me ajatellaan, se on pettymys. Eli pettymys yleensä johtuu niistä meidän ennakkoasenteista, ennakkokäsityksistä, miten jonkun asian pitäisi mennä. Ja miten isompi vaikutus sillä asialla on meidän elämään, niin sitä isompi se pettymys on. Eiks niin? Ennen Vancouverin olympialaisia, mulla oli jotenkin mun päähän oli pinttynyt semmonen asia, että se olympiamitalli, niin se jotenkin määrittelee mun elämän. Se määrittelee sen, kuka mä oon, ja miten ihmiset ajattelee musta, tai mitä ne ajattelee musta. Ja se oli kasannut jotenkin, niin kuin, se oli kasaantunut niin älyttömän isoksi asiaksi mun elämässä, ja sen takia se pettymys oli niin valtavan suuri. Mä muistan edelleen niitä ajatuksia, mitä mulla oli niinä aikoina, ja se tuntui siltä, että koko maailma romahtaa mun päälle. Ja mä muistan, kun mä oon muutamassa haastatteluskin sanonut, että se tuntui pahemmalta kuin mun oman isän kuolema. Ja tästä hyvin näkee, että miten älyttömän ison asian mä olin siitä kasannut. Vaikka loppupeleissä, niin eihän se millään tavalla määrittele sitä, kuka mä oon. Mutta mennään siihen vähän myöhemmin. Onneksi mä oon ymmärtänyt jo kauan aikaa sitten, että se, kuka minä olen syvimmiltäni, ainoastaan minä voin määritellä sen. Ja se, mitä ihmiset musta ajattelee, no sille ei periaatteessa olisi mitään merkitystä. Joten se, että kun mä ymmärrän, mikä mä oon syvimmiltäni, niin se pitää mut vahvasti maassa. Ja se auttaa mua myös näkemään asiat vähän isommassa perspektiivissä. No ennen maanantain starttia, mä olin jo miettinyt pitkälti näitä asioita. Mä tiesin sen, että mulla on oikeasti mahdollisuudet ihan mihin tahansa. Mun valmistautuminen oli mennyt ihan älyttömän hyvin. Treeneissä oli tullut tosi hyviä tuloksia, mun itseluottamus oli ihan tapissa. Ja mä ymmärrän sen, että tilastojen valossa mä en ollut edes mikään mitallisuosikki. Ehkä ihmiset ajattelivat, että mulla on mahdollisuus mitalli, jos kaikki menee hyvin. Mutta tavallaan ihmiset ei nähnyt sitä, miten hyvin kaikki oli mennyt sinne. Joten mä tiesin, että mulla on mahdollisuus huippuonnistumisella olla mitalleilla, ehkä jopa voittaa. Mutta samaan aikaan mä ymmärsin sen, että siellä on myös 10 muuta kaveria, ketkä oikeasti voi olla mitalleilla. Ja niillä kaikilla on mahdollisuus. Ja mun piti myös hyväksyä se, että vaikka mulla on mahdollisuus mihin tahansa, on myös mahdollisuus, että mä en voita yhtään mitään. Ja se totta kai tuo jo semmoisen ymmärryksen siihen tekemiseen. Mutta yksi tärkeä asia, mitä mun mielestä aina kannattaa miettiä ennen jotain tärkeää asiaa elämässä, tärkeää tapahtumaa, asiaa, mitä sä todella odotat ja mitä sä haluut, on semmoinen kysymys, että mikä on pahin asia, mitä voi tapahtua, jos mä en nyt tuu mitalleilla esimerkiksi tässä mun tilanteessa. Eli mikä on se pahin juttu, mitä tapahtuu, jos mä en ole mitalleilla? Ja mä rupesin miettimään sitä asiaa, että se pahin juttu, mitä voi tapahtua, jos mä en ole mitalleilla, niin on se, mitään ei tapahdu. Eli mikään ei muutu mun elämässä. Kaikki jatkuu niin kuin ne on jatkunut ennenkin. Ja mä mietin, että eihän tämä nyt ihan hirveän paha tilanne ole, koska musta tuntuu, että mun elämä on ihan sairaan hyvin. Mä enää elän unelmaelämää. Mulla on aivan mahtava perhe. Mulla on paljon hyviä ystäviä. Siis mulla on asiat todella hyvin. Eli kun mä ymmärsin sen, että jos mä epäonnistun, niin mä oon silti aika hyvässä tilanteessa. Niin se hirveä, siis se teki niin helpoksi tavallaan se kilpailemisen, koska mulla ei ollut mitään paineita. Mä ymmärsin sen, että mulla on ainoastaan voitettavaa. Kaikki mitä mä teen voi ainoastaan parantaa asioita. Periaatteessa mikään ei voisi viedä sitä asiaa huonompaan tilaan. Ja se oli tosi hieno fiilis ymmärtää se. Mut kaiken perustana on se, että me ymmärretään syvimmältämme, sieltä sisimmältämme, että kuka minä olen. Ja mun mielestä Aki Hintsan kirjassa Voittamisen anatomia käydään tätä ihan älyttömän hienosti läpi. Ja sieltä mä oon moni juttu niin kuin ottanutkin oman elämään ja miettinyt niitä sitä kautta, että kuka minä olen. Minkä asioiden puolesta mä seison? Mitkä on ne asiat, mistä mä en ole valmis tekemään mitään kompromisseja? Ja ne on ne asiat tavallaan, mitkä muodostaa syvimmän minun.
ongelmia muodostuu meidän elämässä nimenomaan sen takia, että se meidän perustus ei ole tarpeeksi vahva. Eli me ei ymmärretä täysin sitä, että mitkä on ne arvot, mitkä määrittelee mut. Me ajatellaan, että meidän saavutukset tai meidän työ tai jotkut kaverit tai joku muu asia, se miltä me näytetään, niin se on se niin kuin, tavallaan se syvin minä, se mikä vaikuttaa minuun. Mutta ei se niin ole. Mutta jos se meidän perusta ei ole kunnossa, niin silloin kaikki epäonnistumiset, kaikki niin kuin ulkoiset asiat, mitä tässä maailmassa tapahtuu, niin ne horjuttaa meitä ja meidän itseluottamusta, meidän itsetuntoa ihan älyttömän paljon. Ja se on mun mielestä yksi suurimpia ongelmia, mikä meillä on. Että me annetaan ulkoisten asioiden vaikuttaa ja muokata tavallaan meitä. Vaikka loppupeleissä kukaan muu tai mikään muu ei voi vaikuttaa siihen, kuka minä olen, kuka sinä olet, kuin minä ja sinä itse. Ja jos me ymmärretään tämä niin kuin syvimmältään olemukseltamme, ja me ymmärretään myös, että silloin kun tapahtuu pettymyksiä, silloin kun tulee olosuhteiden takia jotain asioita meidän elämään, niin ne ei vaikuta siihen, kuka minä olen. Vaan mä voin itse päättää, mä voin itse päättää, miten mä kohtaan ne pettymykset. Mitä ne pettymykset tuo mulle? Mitä ne asiat vaikuttaa mun elämään? Mä päätän sen. Ei ne pettymykset, ei ne ulkoiset asiat. Ne ei määrittele sitä, miten se vaikuttaa mun elämään, vaan se, että miten mä ajattelen siitä asiat, siitä pettymyksestä. Ja mä tälläkin hetkellä uskon, että mun nelossija, niin se tuo jotain hyvää. Ja itse asiassa kun mä oon tässä nyt melkein parin päivän ajan lueskellut vähän kommentteja sosiaalisessa mediassa ja muutenkin mediassa, mitä ihmiset on niinku puhunut siitä tavallaan mun esimerkiksi esiintymisestä, siitä miten mä kohtasin sen pettymyksen, niin mä voin nyt jo nähdä, miten paljon hienoa ja hyvää se on tuonut niinku Suomeen, suomalaisille ihmisille. Mä toivon ja mä uskon, että jollain tavalla mä saisin olla rohkaisuna just sulle, että sä ymmärtäisit sen, että se kuka sä oot, se on paljon syvempää kuin se, mitä sä teet, kenen kanssa vietät aikaa, mitä muut sanoo susta. Jos mä voisin sanoa sulle yhden asian, mä haluaisin sanoa sulle kaksi asiaa. Mä haluaisin sanoa sulle, että sä oot arvokas just sellaisena kuin sä oot. Ja että sä oot rakastettu. Sä oot arvokas just sellaisena kuin sä oot. Ja sä oot rakastettu. Jokainen meistä on arvokas ihmisenä. Sille ei ole merkitystä, mitä sä oot tehnyt, missä sä oot töissä, ketä sä tunnet, minkälaiset vaatteet sulla. Vaan sinä oot arvokas just sellaisena kuin sä oot. Ja sä oot rakastettu. Ja kun me jotenkin niin kuin saatais se meidän sisälle, niin kuin syvimmäksi sisälle ajatukseksi, että joka tilanteessa kun me mennään, me ymmärrettäisiin, me ollaan arvokkaita just semmoisena kuin me ollaan ja me ollaan rakastettu. Ja se, mitä tapahtuu tänään, niin se ei vaikuta siihen millään tavalla. Vaan se on meidän sisällä, se on muuttumatonta. Ja kun me saadaan elää semmoisella vahvalla pohjalla, niin pettymykset tai ulkoiset asiat, niin ne ei voi tehdä meille mitään. Totta kai, sun on hyvä käsitellä pettymykset, ulkoiset asiat, ne voi viedä sun huomioon vähäksi aikaa, mutta syvimmiltään sinä ja minä, me ollaan arvokkaita. Eli jos mä summaisin tämän asian nyt jotenkin, niin mä sanoisin, että pettymykset ei horjuta minua millään tavalla. Ne ainoastaan horjuttaa sitä mun ajattelua, miten mä ajattelen, että tämän asian pitäisi mennä. Ja sen takia maanantaina kilpailun jälkeen mä pystyn seistä selkä suorana, ylpeänä, semmoisella hyvällä asenteella, median edessä ja kertoo rehellisesti siitä, miltä musta tuntuu, miten asia oli mennyt, koska se pettymys ei ollut nujertanut mua. Se oli ainoastaan nujertanut se mun ajattelun, se mun ajatuksen, miten asioiden piti mennä. Ja jos me pystytään ymmärtää tää ja pitäytyy tässä kiinni, niin mä uskon, että me ollaan tosi paljon vahvempia niin kuin joka päivässä elämässä, kun me ymmärrämme, että se, kuka minä olen, minkälainen minä olen, niin mä määrittelen sen, ei kukaan muu. Tää oli aika pitkä selostus. Mä toivon, että sä sait tästä jotain.
Jos susta tuntuu, että tää oli hyvä juttu, niin kerro tästä muillekin, jaa tästä muillekin. Tehdään oikeesti Suomesta parempi paikka elää. Tehdään suomalaisista vahvempia. Ollaan ystäviä toinen toisillemme, arvostetaan toinen toistamme. Ja muista, että sä oot merkityksellinen. Sä riität. Sä oot rakastettu.